Otatko sinä... Mia Salla. Oon me kyllä tässäkin joskus asunut. Mut ei niitä saa tappaa. Jaa. Eiköhän mekin lähdetä saman tien. Meidän on päästävä joelle. Tää on aika paha, mutta on tästä kerran mennyt. Ai susi selässäkö? Mikä nainen? Semmonen tumma. Aika vanha. Niinku sie. Salla. Miksi mie saa ite päättää, kuka mie oon? Ja kenen lapsi? Kuolla! Oot sä kyllä hullu. Niin kai.